No moi! Anna täällä sun artistiäänikoutsi ja musaope. Suuri kiitos kaikille Sohyangin faneille kärsivällisyydestänne. Te olette pysyneet matkassa aktiivisesti mukana sitten mun ensimmäisen Sohyang-reaktion. Ja tänään pitkästä aikaa pääsen kuuntelemaan häneltä toisen kappaleen äänillään vain täpärästi Airang Alonen voittaneen You Raise Me Upin. Ihana Sohyang, the stage is yours. That vibrato was so delicate. Oh, she has a choir as well. Live choir. Got to have some suspended chords. When I'm down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. Always love hearing a lyric soprano. It is a voice type that has this warm quality with the bright yet full and quite youthful timbre, at least to me. Beautiful sustained notes with carefully thought vibratos at the end. Quite a actually really soft texture so far. Loads of head voice. Let's carry on. You raise me up so I can stand on mountains. A little bit You more, raise me up. actually quite a lot more vocal fold engagement. Seas, I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can. So much versatility in her textures. Gorgeous placement. To more than I can. Here. Gorgeous pitch. Tämä sovitus on aika mielenkiintoinen. Oh. So
Go Soul Queen. restless heart beats so hurry perfectly, but when you come and I am filled with wonders. Sohyang on upea laulaja. Mä tiedän, että häneltä pärähtää beltit ja mixbeltit todella hyvin. Täällä ehkä puuttuu nyt vähän resonanssin rikkautta täällä rintarekkarissa. Ehkä vähän twangia puuttuu. Oliko Sohyangilla joku ehkä sairaus tai rasituksen aiheuttama käheys tässä kohtaa? Koska tuntuu, että hänen äänensä ei ihan soi niin täydellä spektrillä, mitä muistan edellisessä reaktiossa sen soineen. Oh, well nice. Very relaxed yet supported. Look at that jaw. Shoulder. This arrangement is wild. We're gonna have another one. Please, come on. That was a hella tight mix belt there. Oh, and the slide. Jesus. See, this here is really easy for her. Yeah. Yeah, I totally would stand up as well. Oh. Sohyang. Absolutely strainless. Versatile. Artistic. Emotional. But what else should we expect when listening to Sohyang? What else should we expect, really? Oh my. No, me saatiin kuulla vahvaa rintarekkarin käyttöä. Me saatiin kuulla keveä päärekkari sekä niiden välillä flippailua. Me saatiin kuulla kiinteää päärekkaria. Saatiin miksiä, saatiin soulahtavia juoksutuksia ja paljon muuta. Ai että, ja tää sovitus oli myös tosi eksoottinen, yllättävä. You just never knew what was coming, right? Kuten jo mainitsinkin, alku oli päääänivoittoista kevyttä kapealla vokaalilla tuotettua. Tämä kuitenkin muuttui laulun edetessä ja lopua kohden Sohyangin ote muuttui selkeästi pyöreämmäksi ja aukinaisemmaksi.
Aina kun mä innostun, niin mä rupean sohimaan. En ole ennen tainnut esimerkeissä selkeästi erotella Sohyangin eri rekisterien soundeja, joten painotetaanpa sitä tällä kertaa. Aloitetaan Sohyangin enkelimäisestä päääänestä. Tekstuuri on täällä suht yhdenmukaista, aika hapeakasta, lyhyitä hetkiä lukuun ottamatta, joissa siis välähtää enemmän äälihuulikontaktia, mutta vain lyhyesti. Siinä on vähän enemmän. Mutta todella ihana, enkelimäinen, kapea, mutta silti soiva soundi. Sitten täällä Sohyangin rintarekkari. Oho, ei lietetä tuota miestä tuohon. Noniin. Sohyangin rintarekkari. Oppikirjan mukaista. Leuan avaamista ja tuen tsekkausta käsivarsien kohottamisella. Niska on myös ankkuroitu. Hartiat pysyy alhaalla ja meininkiä väritetään vocal crylla ja kaunilla nopealla vibralla. Otetaan tästä uudestaan. Siinä oli cry. Nopea vibra. No siinä ei oltu enää rintarekkarissa tässä I am strong -fraasilla. Sohyangin rintarekkarin belteissä on upeaa kirkkautta ja voimaa, etenkin silloin kun ne ovat täysin kunnossa. Musta tuntuu, että hän ei ollut ihan kunnossa tätä äänitettä, tätä esitystä tehdessään. No, mennään vielä vähän eteenpäin. Itse asiassa ei paljon. Tähän. Katsotaan yksi miksattu kohta. Otetaan tuo uudestaan. Tämäkin on hieman rintarekkarivoittoinen, mutta kuulet varmaan, kuinka tämä belt on hieman huokoisempi. Sinne on miksattu siis lisää päääntä. Upea äänensijoitus. Ja tuossa Gona oltiin jo rintarekkarissa. Näitä miksejä hän pomppi joka väliin. Mutta täältä pitäisi löytyä myös rekisterirajan ulos laulamista. Otetaan vaikka tosta, jossa siis tehdään selkeä ero rintarekkarin ja päärekisterin välillä. Sä kuulet siellä sen selkeän tekstuurin muutoksen, eli siellä kohtaa oli mun rekisteriraja. Tämän rekkaribreikin Sohyang osaa myös piilottaa, mutta sen uloslaulaminen on kyllä tosi kiva korvia herättelevä tehokeino, jota hän käytti tyylikkäästi. Oho, menikö se jo? Otetaanpas vähän 5. Vähän vielä taaksepäin. Tuolla minä olin vain kärsimätön. Eli täällä hän ottaa sen sieltä ylhäältä alas menevälle fraasille. Hienosti
jotenkin pelaa tossa kohdassa. Hän oikeasti, siihen tulee sitä revittelyn tuntua. Well, this was a very uplifting performance to say the least. Kiitos kaikille tätä kappaletta ehdottaneille ja Sohjangia äänestäneille ylipäätään. Tulkaahan tuttuun tapaan kommentoimaan teidän ajatuksia tästä esityksestä ja mun reaktiosta siihen kommenttikenttään. Mulle saa myös aina ehdottaa uusia artisteja ja kappaleita reagoitavaksi. Kyllä. Ja muistathan myöskin antaa tälle videolle algoritmipeukun. Se auttaa mua tosi paljon täällä YouTube-viidakossa. Tilaa mun kanava ja klikkaa sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!